20 heppaa, 20 heppaa, 20 heppaa. Mikä kookero tänne pitää tehdä, että se tulee? Pitäisköhän tuo vaan siirtyä auton turbottamiseen? Uijuma. Kilpailu tehty. Vaikutustakuu. Jäikö kiinni? Uijuma. Elektroninen hybridi polttoaineen ruiskutus. No niin, päivää taas ja tervetuloa seuraamaan elämänmittaista mopoprojektia. Ja tässä jaksossa asennetaan täysin itse tehty polttoaineen ruiskutus moottoriin. Ja tämä ruiskutus on nyt sellainen suuri asia, mitä mä oon miettinyt jo vuosikausia. Mä oon joskus yli 10 vuotta sitten alkanut ensimmäisen kerran miettimään, että miten mä saisin polttoaineen ruiskutuksen tähän tehtyä. Ja oikeastaan mä oon tiennyt sen alusta asti, että miten se pitäisi tehdä, mutta siinä on vaan niin suuri vaiva kasata kaikki komponentit ja tehdä kaikki, että en ole vaan jaksanut. Ja sitten näissä moottoreissa on tämä kaasutin, niin kaikessa typeryydessäänkin niin tämä kaasari toimii yllättävän hyvin. Joten siinä ei sinänsä ole syytä
tehdä sitä ruuskutusta. Ja mulla on vuosien aikana muutamia kertoja ehdotettu, että miksi et tee ruuskutusta, että jos sillä saisi lisää tehoa. Ja se minun vastaus on ollut se, että ei maksa vaivaa, koska tällä kaasarilla saa sen. Tämä kaasari kuitenkin toimii siinä piikkitehon kierroksilla ja kaasupohjassa. Ja oikeastaan millään muullahan tässä moottorityypissä ei ole väliä. Mutta sitten mä oon tässä vuosien aikana alkanut huomaamaan, että tämä kaasari on semmoinen niin iäikuinen murheenkryyni, että sä et oikeastaan voi koskaan tietää, että onko ne säädöt nyt kohdillaan. Ja sitten jos sä viilaat täältä jotakin, niin sitten pitäisi periaatteessa kokeilla niin vähintään 3 eri suuttimella, että onko se nyt muuttunut se optimaalinen seossuhe. Tai onko se niin kun ilmamäärä on muuttunut, niin sitten bensamäärää pitää muuttaa, että saadaan se optimi takaisin. Ja minä en ole sitä yleensäkään viittinyt tehdä, koska mä oon näissä tehopenkityksissä huomannut, että se on yllättävän pientä se tehon vaihtelu, jos vaihtaa niin pari numeroa eri kokoisen suuttimen. Ei sillä koskaan tule mitään ratkaisevaa eroa siihen piikkitehoon. Mutta kyllähän se aina olisi hyvä saada optimiseokset siihen. Ja sitten sen huipputehon niin ulkopuolella alemmilla tai ylemmillä kierroksilla, niin siellä se tilanne on toinen, että se seossuhe voi vaikuttaa aika huomattavasti tuohon niin pakoputken sisällä olevan kaasun lämpötilaan. Ja sitten se parantaa sitä alakierrosvetoa ja myös yläkierrosvetoa, jos sillä seossäädellä saa sopivasti muutettua tuota putken lämpötilaa siinä kierrosalueella. Ja mä oon itsekin monesti huomannut se, että sillä pikkusen isommalla suuttimella se vettää paljon paremmin siinä niin keskikierroksella, mutta sitten se pikkusen menettää yläkerrostehoja. Ja sitten taas pienemmällä suuttimella se on toisinpäin, että se menettää sitten keskialueelta tehoa, mutta yläkerrokselle tulee lisää. Mutta sitten lopulta mä viime vuonna sain yhden kommentin, jossa niinku todella pureuduttiin tähän asiaan, että silloin jos on tää ruiskutusjärjestelmä ja sä saat niinku tietokoneelta hiirellä säädettyä niitä seoksia samalla kun se moottori käy, vedät yhden dynovedon, sitten sekunneissa tapahtuu säätö ja sitten kokeile taas uudestaan. Niin onhan se nyt aivan eri juttu kuin se, että sammutat moottori, sitten otat jonkun vadin tähän alle, että saat tyhjennettyä tuon kaasari, vaikka sekään ei periaatteessa ole paha homma, mutta sitten kun tätä alkaa tekemään, niin sen huomaa, että siihenkin kuluu aikaa. Niin sitten kun mä mietin sitä, että mä voin niinku minuuteissa kokeilla ne kaikki säädöt, ei pelkästään sitä täyskaasun tai niinku sitä huipputehosäätöä, vaan koko kierrosalueella, niin sitten mä päätin, että kyllä mun täytyy laittaa tää ruuskutus. Ja tästä kaasuttimesta on pakko sanoa, että tää on niinku sellainen kaksiteräinen miekka, että se on äärimmäisen halapa ja helppo asentaa. Ja sitten se toimii ilman mitään elektroniikkaa. Mutta siihenpä ne hyödyt sitten jääkin. Ja tällaisessa moottorissa, missä se moottorin kierrosluku muuttaa huomattavasti sitä ilmavirtausmäärää ja tehomäärää, niin siinä tämä kaasutie on erityisen huono, kun tällä ei pysty säätämään kierrosten mukaan seosta. Se ainoastaan reagoi siihen kaasuasentoon, mutta tämä kaasutie ei tiedä kierrosluusta mitään. Ja mulla on kyllä suuri toive heittää tuo kaasutin kuikkaan jossain vaiheessa, mutta mä en kuitenkaan aio sitä vielä heittää. Eli nyt tämä minun hybridi, niin se tarkoittaa sitä, että mä pidän tämän kaasarin vieläkin täällä ja se suutin tulee tähän. Ja sitten tämä kaasari saa syöttää tyhjäkäynnillä ja käynnistyksessä bensaa. Ja sitten jostain 1/3 kaasusta ylöspäin tämä ruiskutussuuti alkaa syöttämään. Ja tällä saadaan nyt se etu, että jos se hajuaa se ruiskutus, niin sitten mun tarvii vaan vaihtaa tuonne se normaali suuti. Sen ruiskutuksen kanssa mä laitan tietenkin jonkun tosi pienen pääsuuttimen. Ja sitten toinen etu on siinä, että sen saa aina helposti käyntiin tällä kaasarilla. Sillä ruiskutuksella saattaisi olla ainakin aluksi ongelma se, että ne käynnistysvaiheen seokset pitäisi saada säädettyä tarkasti.
Se saattaa siinä käynnistyksessä, ainakin mä luulisin, että se saattaa tukehtua. Kyllähän senkin saa toimimaan, mutta tämä pikkusen helpottaa sitä. Ja sitten jos tässä on jotakin ongelmia, niin mä pystyn niinku tämän kaasuttimen avulla huuattamaan ja penkittää sitä ja sitten mittaamaan täältä näitä signaaleja, jos siellä on jotakin ongelmia. Mutta sitten kun se ruiskutus toimii, niin mä jossain vaiheessa kokeilen sillä, että tätä kaasaria ei tarvitse enää ollenkaan. Ja sitten kaasaria odottaa sulatuskuppi. No niin, ja aletaanpa sitten käymään näitä sarjaosia läpi. Elikkäs tässä on polttoainepumppu. Tämä tuottaa sen ruiskutuspaineen. Tämä on tietysti Kiinasta. En tiedä missä laitteessa näitä tarkalleen on, mutta jotakin löysi, että jossain mönkijöissä olisi niin tämä pumppu. Ja nyt tämä on todella merkittävä osa, koska tää on, tässä on nämä letkulahjat valmiina. Ja joskus vuosia sitten, kun mä yritin etsiä sopivaa ruiskutuspumppua tähän systeemiin, niin ei oikein millään tahtonut löytyä semmoista, missä on nämä lähöt. Koska yleensä näissä ruiskumoottoripyörissä niin se pumppu on aina siellä tankissa. Niin siinä ei ole tällaisia lähtöjä. Niin sellaisella pumpulla olisi joutunut itse tekemään semmoisen ulkopuolisen kotelo siihen, mikä sitten täyttyy bensalla. Niin sitten kun mä viimein löysin tämmösen pumpun, niin se oli myös yksi ratkaiseva askel, että mä alkoin tekemään tätä systeemiä. Ja sitten täällä on tää paineanturi. Sitten tässä pumpussa on sisäänrakennettu paineensäädi. Tässä lukee, että 300 kPa. Eli tämä ilmeisesti antaa 3 parin paineen, jos tähän vaan syöttää 12 volttia. Ja nyt se periaatteessa riittäisi, mutta nyt koska mä en voi tehdä mitään yksinkertaisesti, niin nyt mä aion tehdä sellaisen elektronisen paineensäädön tähän. Eli mulla on tässä tämmönen, tää on jonkun VAG-auton, tää on laadukas. Mä ajattelin, että tämä sensorin voisi parempi olla laadukas. Ei oo kiinalainen. Niin tämä mittaa sitä polttoaineen painetta ja sitten mä teen tällä ohjausyksiköllä säädö siihen, että se käyttää tähän pumppuun tehoa vaan sen verran, mitä on tarve. Niin sillä saadaan sitten se, että se ei syö akkua, koska mä en halua laittaa tähän mitään älyttömän isoa akkua. Ja sitten mä yritän laittaa sen lattaukseen siitä staattorilta, koska tämän pitää olla semmonen kunnon systeemi, mikä toimii luotettavasti. Ei sillä, että mä ajan sille ja sitten mietin, että milloinkohan se akku loppuu. Ja se ei pitäisi olla kovin vaikea tehdä se elektroninen säätö siihen. Siinä on sellainen PID-ohjaus, että se tarkkailee sitä painetta. Sitten jos se on liian pieni, niin se lisää tämän pumpun virtaa ja jos on liian iso, niin sitten taas laskee. Ja sitten mulla on täällä seuraava ratkaiseva osa. Elikkä tämä minä nimesin asennon välittimiksi, kaasuvajiriin asennon välitin. Ja siihen tulee tämä kaasuasentoanturi tai jostain Mazda-autosta. Tämä minä suunnittelin tietysti itse ja tämä on 3D-tulostuspalvelusta tilattu tai jotakin nailonimuovia. Sitten tässä on tämmönen, mihin ne vairin päät tulee. Ja sitten tässä on pronssiset holkit, jotka on tarkoituksella tämmöiset ylimitoitetut, että se ei varmasti ala hirttämään kiinni. Ja nämä muutenkin löytyy valmiina Kiinasta. Mä en sorvannut näitä millään tavalla. Tämä on nyt vähän tämmönen aika paksu. Tai voisi olla pienempikin. Mutta mä suunnittelin, että tämä saisi mahdollisimman vähällä vaivalla tehtyä, niin nämä on suoraan paketista nämä puslat laitettu vaan tonne. Ja sitten tämä akseli mun piti itse koneista. Tää onnistui odotettua paremmin.
Tää vaikutti toimivan täydellisesti. Ja sitten tää asentoanturi tulee tietenkin tuohon. Eli tämä on tarkoitus on siis se, että tää tulee siihen kaasuvairin väliin ja mä voin edelleen käyttää sitä kaasaria ja tämä sitten välittää sen kaasuasennon. Ja sitten tässä on tää ruiskutussuutin. Tämä on jonkun 125 nelaripyöräsuuti. Jossain Hondissa vissiin ne Vietnamissa ajaa semmosilla ja käyttää näitä. Tai Thaimaassa. Ja nyt jos semmonen 125 nelari tuottaa se suunnilleen 15 heppaa tai ehkä jonkin verran alle takarinkalle, niin tämän tuotto pitäisi suunnilleen riittää tähän. Mutta jos ei riitä, niin näitä saa isompia sitten. Ja sitten on tää Kampiakselin pyörimisanturi. Tämä on jossain autoissa käytetty tämmönen. Tämä on Hall-anturi, eli sen pitäisi antaa kanttien alta signaalia, niin se pitäisi olla niin häiriöiden kannalta paras. Tai tätä ei tarvitse suodattaa mitenkään. Tässä se jännite ei lähde nousemaan, kun se moottori pyörii lujempaa. Ja tässä on varmaan yksi tärkeimpiä juttuja on se, että se Kampiakselin pyörimissignaali on että se on luotettava. Että se aina tietää, että mitä vauhtia se moottori pyörii. Ja sitten tässä on jännitteen säädi akulattausta varten. Tämä on skootterisäädi. Ja mullahan on nuo MVT:n kisasähköt, mutta niissä on valopuola. Niin niistä pitäisi ainakin periaatteessa saada se lattaus. Ja sitten mä katsoin, että se MVT:n lataussäädi se oli täysin identtinen. Se oli niinku tämän näköinen. Joten mä nyt luulen, että se on sama, mutta katsotaan, että toimiiko tää. Ja sitten tässä on näitä letkuja. Nämä nyt on aika perus. Tähän tulee se suutin kiinni. Ja sitten mä oon käyttänyt näissä tällaisia puristettavia liittimiä. Paitsi tossa on ruuviliiti, että se saa tarvittaessa auki. Mutta nämä on mun mielestä paljon ammattimaisemman näköisiä nämä puristettavat liittimet. Ja totta kai kevyempiä. Ja sitten tässä on kiinnike tälle polttoainepumpulle. Ja nyt mä oon tietysti yrittänyt huomioida tässä ne tärinät. Koska mä oon huomannut, että tässä mopossa se moottorin pahin vihollinen on sen itsensä tuottama tärinä. Mulla on hajonnut vaikka mitään osia sen tärinän takia. Niin mä kehittelin tähän tämmösen ton TPU-muovia sitten tää tässä joustaa tämä sisusta. Niin se pitelee tätä pumppua tälleen. Ja sitten mä en laita näistä reijistä mitään pulttia, vaan mä ajattelin, että mä laitan vaan nippu sitten, että se vaan estää, että se ei liu ulos tuolta. Ja sitten se pumppu on tossa herran kukkarossa niin sanotusti. Se ei pitäisi kyllä millään tavalla särkyä tärinästä. Ja sitten on polttoainesuodati, joka on laatua, saksalaista valmistetta. Ja virtausmäärä ei pitäisi vastustaa virtausta. Jos mä laitan sitä nitrometanolia, niin tämä ei pitäisi ainakaan vastustaa siinä. Ja sitten tässä on 2 lämpöanturia. Tässä on ulkoilman lämpöanturi ja sitten sylinterin kanteen tuleva. Ja sitten on tietysti tärkeä osa eli ohjausyksikkö. Elikkäs täällä on koko systeemi aivot. Ja katsotaanpa tästä nyt seuraavaksi puolen tunnin osuus, että miten mä tein tämä. No niin, ja nyt ollaan taas tällä elektroniikkapajalla ja seuraavaksi pitäisi tehdä niinkin helppo juttu kuin se ruuskotuksen ohjausyksikkö. Tai toisin sanoen ECU, siitä yleensä puhutaan. ECU eli Engine Control Unit. Ja nyt tähän näitä ruusko-ohjaimia olisi kyllä saatavilla mielinmäärin.
niitä on kaikkea megasquirttia ja mikrosquirttia ja no ne megasquirtit on mun mielestä tosi vanhentuneita. En tiedä kannattaako niitä oikeasti edes yrittää tehdä. Ja sitten olisi myös semmonen kuin Speeduino. Se voisi olla myös aika hyvä kandidaatti. Mutta minähän nyt tietenkään voi käyttää mitään valmista, koska no se nyt pitää tehdä kaikki vaikeamman kautta niin kuin yleensäkin, että tuntee teheneensä jotakin. Mutta mulla on nyt muutama tekosyy myös, että miksi ei voi käyttää valmista. Niin ensimmäinen on se, että ne on yleensä suunniteltu nelitähtimoottoreilla ja automoottoreilla. Ja sillä nyt ei välttämättä ole suurta merkitystä, mutta tässä kaksitahtikoneessa on semmoinen, että kun se pakoputken resonanssi vaikuttaa niihin seoksiin, ja sitten se pakoputki, niin kun se resonanssi käynnistyy viiveellä, se riippuu sitten kaasuasennosta ja kierrosluvusta, ja sitten, että suljetaanko kaasu vai avataanko se. Ja sitten siinä on tietynlainen viive siinä, että milloin se on niin kuin täysillä päällä se resonanssi siellä putkessa. Niin sitä ei pysty suoraan siitä kaasuasennosta ja kierrosluvusta mittaamaan, että milloin se on päällä. Niin sitten se voisi johtaa siihen, että se saattaisi ruiskuttaa liikaa polttoainetta jossain tilanteessa ja se voisi sitten vaikka niin kuin vaihteenvaiheessa herkästi tukehtua. En tiedä tarkkaan, mutta jotakin tällaisia ongelmia siinä saattaisi tulla. Niin tällaisessa kaksitahti-ekuussa olisi hyvä olla semmoinen, että se pystyisi niin siitä pakoputken paineesta mittaamaan, että paljonko pitää rikastaa. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että siinä on sellainen älykkäämpi algoritmi, että se katsoo sitä kaasuasentoa ja kierroslukua ja sitten siinä on sellainen viive huomioitu, että se niin kuin ennustaa, että milloin se resonanssi on päällä ja sitten vasta rikastaa seosta. Niin nyt kun mä teen sen EQ itse, niin mä pystyn sitten tarvittaessa lisäämään jotakin tämmöisiä sinne, jos siinä ilmenee tarvetta. Ja sitten toinen syy tehdä tämä itse, niin mä haluan näyttää, että tämmöisenkin jutun pystyy nykypäivänä tekemään aika helposti ja käytännössä ilmaisilla työkaluilla. Eli minulla on tässä tämmönen karvalakki Arduino Nano. Tämä on siis tämmönen yleiskäyttöinen mikrokontrolleri, joka on saavuttanut suuren maineen tämmöisissä harrastusprojekteissa. Ja näitä saa Kiinasta muutamalla eurolla. Tämä mä ostin paikallisesta liikkeestä. Tämäkin on tietenkin alun perin Kiinasta, mutta tämä taisi silti maksaa alle 5 euroa. Ja tämä on toki semmonen, että ilman minkäänlaista elektroniikkatietämystä tai koodausosaamista, niin no ei tälläkään saa mitään silloin tehtyä. Mutta tämä Arduino-systeemi, joka on siis tämmöinen kokonainen ekosysteemi näitä pikkulaitteita, joita voi itse ohjelmoida, niin siihen löytyy niin paljon tutoriaaleja netistä ja kaikkia rakennusohjeita. Ja sitten nykypäivänä, kun on vielä nämä tekoälytyökalut käytettävissä, niin se on entistäkin helpompaa. No minun on tietysti helppo sanoa, kun mä oon näitä 15 vuotta värkännyt, mutta jos ei ole ikinä tehnyt tämmöisellä mitään, niin kannattaa vaan lähteä sellaista liikkeelle, että tekee semmoisen laitteen, joka vilkuttaa LEDiä. Etsii esimerkki, että miten tehdään Arduinolla LED-blinkeri tai joku LED-flasher. Siitä minä aloitin 15 vuotta sitten. Ja hyvin paljon yksinkertaistettuna, että mikä tämä laite itse asiassa on, niin tämä on pieni tietokone. Ja sitten se pystyy mittaamaan jännitteitä näistä pinneistä. Se pystyy mittaamaan, että tuleeko johonkin pinniin 0 volttia vai 5 volttia. Eli käytännössä semmoinen niin kuin binäärinen kyllä tai ei. Ja sitten se voi joistain pinneistä myös mitata niin kuin 0 ja 5 voltin väliltä. Silloin se on analoginen sisääntulo. Eli se pystyy mittaamaan, että paljonko joku juttu on päällä. Vaikka niin kuin kaasuasento. Että onko kaasu 60% päällä vai 90%. Ja sitten se pystyy myös hyvin tarkasti mittaamaan aikoja niin kuin pulssien välillä, että jos yhteen pinniin tulee pulsseja niin kuin vaikka siitä moottorin kampiakselin pyörimisestä, niin se pystyy äärimmäisen tarkasti mittaamaan niiden pulssien väliin ja sitten laskee sitten sen kierrosluvun. Ja sitten ajastamaan asioita sen perusteella, että jos se saa kerran kierroksella pulssi, niin se sitten pystyy laskemaan, että paljonko aikaa pitää odottaa, että se moottori on pyörähtänyt vaikka puoli kierrosta.
kaikki sääjettävät kipinäennakot ja ruuskutusennakot perustuu tähän. Ja sitten tämä pystyy tietenkin antamaan myös ulossignaaleja. Se voi niistä samoista pinneistä antaa ulos sen 0 tai 5 volttia, eli sen kyllä tai ei. Ja sitten tämä ei pysty tietenkään ohjaamaan mitään niin kuin laitteita, mitkä ottaa tosi paljon virtaa, mutta se voi antaa niin kuin sellaisen ohjaussignaalin, joka sitten vahvistetaan, niin sillä voi ohjata jotakin virtasyöppöjä juttuja, niin kuin vaikka bensapumppua. Mutta tämä ei pysty tekemään sitä, että se antaisi ulos semmoisen niin kuin prosenttisignaalin tai semmoisen sen analogisignaali, että se olisi vaikka antaisi ulos 3,4 volttia tai 4,5. Että tämä aina antaa ulos vaan joko sen 0 tai 5. Mutta sillä nyt ei ole juuri merkitystä. Sitä sanotaan DAC-signaaliksi, jos se pystyisi antaa semmoisen osittaisjännitteen ulos. Mutta tässä käyttökohteessa sillä ei ole mitään käyttöä. Ja sitten on vielä toki se huomio, että sä pystyt itse ohjelmoimaan, että mitä se tekee niillä mitatuilla signaaleilla. Eli sä voit koodata sinne, että jos johonkin pinniin tulee joku jännite ja sitten jos jostain tulee tietyn mittainen pulssi, niin silloin tämä tekee jotakin tietyllä tavalla. Ja sillä tavalla me saadaan se ruiskutusohjaus tehtyä, että mitataan se kierrosluku, mitataan kaasuasentoa, niin sitten se aukaisee sitä polttoainesuutinta tietyn verran. Ja nyt mulla on tässä tämmönen yksinkertaisin mahdollinen kuparoitu reikä-levy, jossa menee tällaisia nauhoja, kuparia. Minä näytän nyt senkin, että tähän ei tarvitse mitään hienoa piirilevyä. Mä voisin toki teettää aika halvalla, taas siis todella halvalla ja aika helposti sellaisen hienon piirilevyyn. Mutta sille ei ole tarvetta. Tämä pystyy tekemään tämmöisellä karvalakkivirityksellä ihan hyvin. Eli tämä kolvotaan tuohon, sitten katkotaan näitä nauhoja sillä, että ei tule oikosulkua väärin paikkoihin. Ja sitten hyppylangoilla yhdistetään niitä komponentteja. Ei tarvita muuta kuin kolvi. No ehkä vähän jotakin. Remeli on hyvä siihen, että pystyy katkomaan näitä nauhoja ja sitten leikkaamaan tämän levyn pienemmäksi. Eli seuraavaksi mä leikkaan tätä levyä vähän pienemmäksi ja aloitetaan sillä, että kolvataan tämä Arduino kiinni tuohon. No niin, nyt tuosta Arduino paikallaan tuossa piirilevyllä. Ja tästä on tosiaan vedetty poikki nyt tuolla, että näin menee oikosluku. Ja sitten ensimmäinen komponentti, mikä kolvotaan tähän, niin on tämmönen 7805 jänniteregulaattori. Ja tämä muuttaa sen 12 voltin akkujännitteen 5 voltiksi ja tämä pitää sen 5 volttia erinomaisen tasaisena. Se on käyttöjännite tällä. Ja tähän pystyisi kyllä syöttää suoraan sen 12, koska tässä on myös sisäinen regulaattori. Mutta se on semmoinen tosi pieni, niin se saattaa herkästi ylikuormittua. Ja sitten jos mä kytken tähän paljon jotakin lisäkomponentteja, mähän kytken tähän sen kaasuasentoanturi ja sitten bensapaineanturi, niin ne vie jonkin verran virtaa, niin mä en halua, että se missään nimessä ylikuormittuu, niin mä laitan siihen tämmöisen ulkoisen regulaattorin. No niin, nyt taas tuo regulaattori tuolla ja sitten kolvosin nämä virtajohot. Ja nyt mulla on yksi tavoite tässä, että tästä ei saa missään nimessä tärinästä irrota näitä johtoja tästä levyltä. No nyt mä oon suunnitellut huolellisesti, miten se estetään. Ensinnäkin mä aion kaikki johot laittaa sille siistiin riviin tänne kahdelle puolelle, eikä sille, että ne menee tänne niin satunnaisesti johonkin kohtiin kiinni. Niin sitten mä teen siihen tähän piirilevyyn viereen sitten sellaisen kumisen vedonpoistojutun, mikä poistaa kaiken tärinän, niin kuin, että nämä on semmoisessa kumikappaleessa kiinni. Ja sitten mä porasin isomman reijän tähän levylle, että se menee siitä läpi tuo johto.
Ja se on kyllä aika haastavaa suunnitella se sillä, että ne saa oikeasti siistiin riviin nämä johot. Koska se olisi kaikkein helpoin vaan vettää satunnaisiin paikkoihin. Eli tässä pitää nyt miettiä näiden komponenttien asettelua. Katsotaan nyt minkä näköinen tästä tulee. Ja seuraavaksi kiinnitetään tämmönen MOSFET. Tämä on bensapumpun ohjausta varten. Rasiasta löytyy tällainen käytetty IRF 640N. Mä toivon, että tämä on aito eikä kiinalainen. Ei mitään hajua kumpi tää on. Koska joskus mä oon tilannut Kiinasta näitä MOSFETteja ja ne on feikkejä. Tai jotkut niistä on feikkejä. Tai ne on jotakin semmoista niinku epäonnistunutta erää jostakin tehtältä. Kerran käytin semmosia, niin niistä tuli saman tien savut pihalle. Mun mielestä tässä on aika aion näköiset nuo merkinnät. Mutta mistäpä tuota tietää. Mä suunnittelin, että se tulee tähän. No niin, nyt on tässä noin 4 tuntia kolovailu ja olipahan työmaa. Olipahan näppärääminen. Tämä oli paljon työlämpi, mitä mä aluksi ajattelin. Ja tämän näköinen pohoi. Siellä saa tehdä aika tarkkaa settiä. Noihin kaikkiin sisääntulosignaleihin piti laittaa 2 tämmöistä pientä diodia. Tähän piti laittaa tällaisia pieniä diodeita kaikkiin näihin sisääntulosignaaleihin. Nämä olisi normaalisti tarpeettomia, mutta nyt jos sattuu, että kipinä hyppää tähän johonkin näistä anturin johtoista, niin näiden pitäisi sitten estää, että se ei mene tuonne Arduinolle asti. Ja muutenkin poistaa sitä kaikkia mahdollisia häiriöitä, mitä saattaa tulla näistä johtoista. Koska siellä menee ne kipinäpi, johon siinä on se sytytyspuolella, niin se säteilee hirveästi häiriötä sinne. Niin tässä pitää oikeastaan tehdä vähän kaikki mahdollinen, että saa estettyä kaikki häiriöt, mitkä voi päästä tänne. Toisaalta mitään kokemusta ei ole aiheesta, että auttaako nämä diodit oikeasti siihen, mutta tekoäly sanoo, että auttaa. No niin, ja sitten testataan, että toimiiko se, vai tuleeko saman tien savut ulos. Nyt jos tämä Arduino onkin susi, niin se on melko vaikea vaihtaa tuosta. Käytännössä tämä saattaa olla pilalla sitten koko homma. Koska jos nämä sulattaa kaikki kerralla irti, niin sitten nämä tippuu kaikki pois. Eihän ole mitään kuparisilippuja täällä. Mulla on joskus käynyt silläkin, että tänne on jäänyt jotakin kuparisilippua. Sitten kun on laittanut virrat päälle, niin savut on noussut. Näyttäisi normaalilta. Nyt tämä LED ei kuuluisi vielä vilkkua. Mä en ole koodannut sinne vielä mitään, mutta se ilmeisesti jakaa tuo samaan pinnin tämän niin ohjelmointiväylän kanssa. Tai en tiedä, ehkä siellä on joku oletusohjelma, mikä vilkuttaa sitä. No niin, ja sitten kokeillaan tehdä joku koodi sinne, että toimiiko se, saako sinne laitettua se ohjelma. Ja laitetaan nuo vihreä ja punainen LED vilkkumaan vuorotelle. Nyt mä kytkin tuo vihreä on D12 ja punainen D13. Ja nyt koska eletään AI-aikakaudella, niin minun ei tarvitse vaivautua koodaamaan tämmöistä. Minä kysyin tältä AIlta nyt, että teepä minulle Arduino Nano-koodi, mikä vilkuttaa 2 LEDiä. Ja sieltä lähti koodia tulemaan kopioijaa. Ja nyt kun mä painan tosta nuolesta, niin sen pitäisi ajaa se koodi sinne. On se hämmästyttävää. Siis tuo tekoäly. Nämä ledithän ei hämmästytä minua. No niin, ja nyt aletaan sitten koodaamaan tätä itse ruiskutusohjelmaa. Ja nyt tietysti koodataan tämä lähinnä tekoälyllä. Tämä on jotakin täysin käsittämätöntä. Mä en oikeastaan itsekään voi käsittää tätä, mitä tässä kohta tulee tapahtumaan. Mutta mulla on tässä siis auki tämä VS Code-editori.
Mä käytän myöhemmin tätä Arduino-ideaa sitten siihen, että käännetään se projekti ja ohjelmoidaan se sinne laitteeseen. Ja nyt mulla on tässä VS Codeissa täällä sivussa tämä Cloud Code. Ja tämä on ihmiskunnan tuho alkutahte ja antaa tämä, no toivottavasti ei sentään, mutta tämä on niin hurja juttu, että minäkin menetän kohta työni varmaan koodarina. Mutta sitten pystyy tekemään enemmän mopo-juttuja. Eli tässä on nyt semmoinen paljon puhuttu tekoälyagentti ja tämä nyt koodaa meille käytännössä tämän koko homma. Eli mopon moottori, kaksitahtimoottorin polttoaineen ruuskutukseen ohjausyksikön ohjelma. Ja ennen kuin mä pistän tämän tulille ja lähden itse kahville, niin katsotaan tällainen vuokaavio tästä ohjelmasta, että miten tämä ruuskutusohjelma toimii. Ja nyt mä oon toki generoinut tämän vuokaavionkin tuolla tekoälyllä. Mä en millään olisi jaksanut tehdä tätä käsiin, mutta tämä sai tehtyä niin alle vartissa. Eli nyt tämä ohjelma koostuu 3 eri osasta. Tässä keskellä on tällainen pääluuppi, mitä se mikrokontrolleri juoksee. Se tekee kaikki nämä jutut tässä ja sitten pallaa takaisin tänne alakuun ja tätä se toistaa koko ajan tuhansia kertoja sekunnissa. Ja sitten tässä sivulla on tällaisia pienempiä keskeytysohjelmia, eli normaalisti tämmöinen prosessori se vaan juoksee tässä pääluupissa, mutta sitten jollain signaalilla saadaan se niin tekemään keskeytys, että se lopettaa sen, mitä se on tekemässä tällä pääluupissa ja sitten käy äkkiä täällä keskeytysfunktiossa ja sitten menee taas takaisin tänne pääluuppiin. Ja nyt tämä lähtee siitä, että se lukee ne kaikki anturit, luetaan kaasuasento, sitten se polttoaineen paine, sitten ulkoilman lämpötila tai imuilman lämpötila ja sitten moottorin lämpötila. Ja sitten verrataan sitä polttoaineen painetta tavoitepaineeseen. Sitten se säätää sitä polttoainepumpun nopeutta tällä pulssileveysmodulaatiolla. Jos on liian vähän painetta, niin laitetaan lisää virtaa ja jos paine nousee liikaa, niin sitten vähennetään. Ja sitten katsotaan ruiskutusaikakartasta sen kierrosluvun ja sitten kaasuasennon perusteella. Siinä on sellainen kartta, jossa on kierroksia noin 2000 välein ja sitten kaasuasennolle on joku 5 eri aluetta. Ja siitä katsotaan siis se perusruiskutusaika. Ja sitten tehdään lämpötilakorjaus, eli sen ulkoilman ja moottorin lämpötilan mukaan niin kerrotaan se perusruiskutusaika jollain prosenttiluvulla, niin saadaan korjattua se lämpötilan mukaan. Jos se moottori kuumenee, niin sitä ruiskutusaikaa pitää vähentää. Tai jos ulkoilman lämpötila on kuumempi. Ja sitten lasketaan aika, että milloin se polttoainesuutin pitää laittaa kiinni. Ja sitten tästä saadaan sellainen arvo tälle suuttimen sulkemiskeskeytykselle. Eli se tässä käynnistää ajastimet, mikä sitten laittaa kiinni se suuttimen oikeaa aikaa. Sillä ajalla se hyppää sitten tänne ja käy laittamassa sen kiinni. Ja sitten tämän jälkeen aukastaa se suuti. Tästä välistä puuttuu yksi juttu. Eli se ei tietenkään joka kerroksella voi aukasta tätä suutinta. Muutenhan se suihkuttaisi jatkuvasti. Niin tähän väliin tulee semmoinen tarkastelu, että onko siitä edellisestä aukaisusta kulunut riittävän kauan. Ja nyt mä teen se sillä, että se niinku tyhjäkäynnillä ruiskuttaa tämän kampiakselipulssin tahissa. Eli silloin, jos kierrokset on matalat, niin silloin se tässä katsoo, että onko tullut tätä pulssia. Ja sitten jos ei ole, niin se hyppää tästä ohi ja menee taas tänne alakuun. Ja sitten isommilla kierroksilla se katsoo tässä aikaa, että onko kulunut tarpeeksi aikaa, että saadaan ylläpiettyä semmoinen vakiotahti sille suihkutukselle. Ja sitten tällä lopussa katsotaan, että onko tietokoneelta tullut mitään viestejä, että muutetaanko niitä ruiskutusarvoja tai jotakin muuta asetuksia. Ja sitten se lähettää kaikki datat sinne PC:lle. Ja sitten mennään taas alakuun. Ja nyt tämä kierroslukutieto tulee tästä keskeytyksestä. Eli se kampiakselin asentoanturi, mulla on sellainen Hall-anturi, niin siitä tulee aina pulssi sinne ja sitten se hyppää tähän keskeytykseen.
Ja sitten siinä prosessorissa on semmoinen aikalaskuri, joka koko ajan laskee aikaa ja sitten se aina tässä keskeytyksellä katsoo se ajaa ja sitten se katsoo, että paljonko kuluu aikaa edellisestä pulssista. Ja sitten siitä saadaan laskettua se kierrosluku. Ja tämä on tämmöinen niinku tavallaan taustaoperaatio, että sen ei tarvi erikseen keskittyä mittaamaan sitä kierroslukua, vaan se tavallaan sitä mukaan, kun niitä pulsseja tulee, niin se koko ajan päivittää sitä tietoa. Ja sitten se vaan tässä kohti sitten käytetään sitä RPM-tietoa. No tästä saattaa jotakin puuttua, mutta tässä pitäisi pääpiirteittäin olla kaikki. Täytyy sitten lisätä, kun hoksaa, mitä puuttuu. Eli nyt tuo pitäisi muuttaa C-koodiksi tai C++-koodiksi. Ja tässä tämä Claude jo aloitteli. Mun piti hillitä sitä, että älä nyt vielä tee kaikkia. Mä sanoin sille, että teen nämä tiedostot valmiiksi, mutta älä kirjoita vielä mitään koodia, mutta se silti jo teki tänne. Ja sitten munhan tietysti pitää osata kertoa tarpeeksi hyvin tälle, että mitä pitää tehdä. Ja mä oon kertonut sen tällaisessa erillisessä tiedostossa. Nyt näillä tekoälyagenteilla, kun tehdään koodia, niin se työ muuttuu semmoiseksi, että siinä vaan kerrotaan tälle, että mitä pitää tehdä. Ja sitten se lopputulos riippuu pitkälti vaan siitä, että kuinka hyvin sä oot osannut sen kertoa. Ja nyt mä kirjoitin tähän sille ohjeeksi, että tehdään tämmöistä ruuskutusohjenta. Ja sitten se tehdään tällä Arduino Nanolla. Ja sitten tässä on selitettynä se bensapaineen säätäminen. Ja sitten, että miten ohjataan sitä suutinta. Ja sitten PC:llä pitäisi pystyä säätämään sitä. Ja sitten mä kertoin tässä, että mihin Arduino-pinneihin on kytketty nämä kaikki anturit. Ja nyt se tänne tosiaan jo teki näitä tiedosta ja sanotaanpa sille, että ei muuta kuin jatkat. Please start to implement the whole thing. Sitten meikäläinen lähtee kahville. No niin, muutaman minuutin mietti. Tämä on huvittavaa, kun tämä on siinäkin niin uskottava, että se miettii. Välillä saattaa yllättävänkin kauan miettiä. Ja tänne se on nyt tehnyt sensors.cpp. Mä käskin sen tehdä erillisiin tiedostoihin. Tänne se on tehnyt nyt tällaiset taulukot, millä kalibroidaan nuo lämpötila-anturit. Ja tässä on funktio, mikä tähän tulee sisään se raaka-arvo sitten anturista jännitearvo ja sitten se katsoo tästä taulukosta, että mikä se lämpötila on. Sitten on kaasuasentoanturin lukeminen, se on vaan tämmönen analog readi. Se vaan tekee analog readin tolle TPS-pinnille ja sitten jakkaa se sillä maksimiarvolla, niin saadaan 0 ja 1 väliltä se luku. Ja sitten bensapaineanturi 0,5 volttia on 0 baaria, 4,5 volttia on 10 baaria. Ja sitten on pump.cpp. Tässä on bensapumpuohjaus. Vakuuttavalta näyttää. No niin, nyt se sanoo, että kaikki tehty. Elikkä noin 5 minuuttia meni. Voiko olla? No niin, eli nyt olisi kaikki koodit tehty. En tiedä toimiko, mutta ainakin mitä on tässä jonkun aikaa sellailu, niin näyttää, että voisi hyvinkin toimia. Ja jos olisin itse tehnyt kokonaan käsiin, niin olisi mennyt vähintään viikko. Ja tästä näkee, että tämä niinku koodin laatu, että tässä on erillisiä pieniä funktioita, jotka tekee vain yhden asian kerrallaan, niin se on niinku todella hyvä. Jos mä olisin itse tehnyt, niin se ei olisi näin siistiä. Enkä mä olisi jaksanut tehdä kaikkia näitä niinku toimintoja. Nyt tässä on vaan se, että mä en itse tarkkaan tiedä, että miten tää toimii. Ja sitten kokeillaan tässä Arduino-ideassa, että kääntyykö se. Että onko kaikki kirjoitettu oikein. No eihän se käänny. Eli siellä on jotakin syntaksivirheitä. Mutta eipä hätää. Kopioidaan tuo virhe ja sitten syötetään se tälle. Ja nyt se alkaa korjaamaan noita virheitä.
No niin, ja syntaksivirheet korjattu, menneekö nyt läpi? No ei mennyt. Jaha, eli nyt se sanoo, että se ongelma on se, että mä en ole valinnut täältä tätä oikeaa Arduino, tätä boardia. Eli käyttäjäviko. No niin, ja sieltä tuli. Eli C-koodin käännös meni läpi ensimmäisellä yrityksellä. Sitten ei muuta kuin ohjelmoja se ja laitetaan kokkeille, että toimiko. No niin, eli kuten kuvasta näkyy, niin homma on edistynyt huomattavasti. Eli nyt en ole taaskaan malttanut kuvata ja ne on tässä tehnyt koteluonin tälle. Ja tässä on nyt pari erikoista juttua, mitä olen miettinyt, josta joko on hyötyä taas sitten vaan ylimääräistä vaivaa. Eli nyt mulla on tällaiset jalakset tälle piirilevylle. Eli nämä on nyt tulostettu siitä TPU-muovista ja nämä niinku killuttaa ilmassa tuota piirilevyä sillä, että se pääsee heilumaan siinä. Niin tähän ei voi tulla mitään niinku korkeataajuista tärinää tähän piirilevylle. Ja sitten tämä johtopidike on myös tätä TPUta. Ja sitten mulla on metallikotelo, kokonaan tämmönen metallinen. Ja tämän pitäisi olla paras mahdollinen suojaus niille niin kaikille häiriöille. Saa sitten nähdä, että ottaako se häiriötä jostain. Ja sitten mä oon laittanut nämä johot tälleen tähän niin siististi ja sillä, että tässä on pikkusen tällaista ylimääräistä pittuutta, että se mahdollisimman pitkältä matkalta joustaa. Niin sen ei pitäisi mistään kohti sitten niin tulla sellaista väsymismurtumaa. Se mitä mä oon tehnyt näihin moppoihin näitä sähkölaitteita 10, melkein 15 vuotta, annan kaikenlaisia viritelmiä kokeillut, niin niissä on lähestulkoon aina ongelmana se, että jossain kohti menee poikki johto tästä, niin kuin, missä se on tuossa piirilevyssä kiinni. Niin tässä on yritetty nyt se eliminoida. Tietysti kaikkein luotettavin varmaan olisi, jos kaataistamaan vaan täyteen jotakin silikonimassaa tai epoksia. Ja sillähän ne tehtaat ja sähkölaitteet yleensä onkin tehty. Mutta mun nyt pitää päästä luultavasti muokkaamaan tätä, niin ei pysty sitä tekemään. No ja sitten aletaan kokeilla, että toimiko tämä. Eli mulla on nyt tässä signaaligeneraattori, niin mä saan tästä sen niin kierroslukusignaali. Ja sitten tällä oskiloskoopilla mä voin katsoa sitä niin polttoainepumpun ohjausta ja sitä suuttimen ohjausta, että antaako se oikean näköisiä pulsseja sieltä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen trimmeripotiikka, niin tällä mä voin yksitellen kokeilla, että toimiko nämä anturit. Tällä pystyy niin matkimaan niitä antureita. No niin, eli nyt mä esittelen seuraavan tekoälyaikakauden ihmeen. Eli nythän mä tarvin tähän koneelle jonkun ohjelman, millä mä voin säätää sitä ruiskutusta. Ja tässä minulla on nyt se ohjelma. Ja tämä on sen tekoälyn tekemä. Käytännössä riviäkään koodia en ole itse kirjoittanut. Siinä meni varmaan alle vartti, kun se teki tämän, mutta aika paljon piti joitain korjauksia teettää, että olisiko tämän koodaamiseen mennyt yhteensä joku vähän yli tunti. Ja minä nyt en sen koodaamisesta kuvannut mitään, koska periaate taitaa olla jo selvillä. Mutta tässä nyt olisi Pythonilla koodattu tämmöinen graafinen käyttöliittymä, ja tällä pitäisi pystyä säätämään sitä ruuskutusta. Ja yhdistetäänpä se nyt siihen laitteeseen. Ja kyllähän mä oon tätä siis jo kokeillut, koska se ei heti ollut sellainen niin kuin mä halusin, ja sitten siitä puuttu toiminta. Mutta nyt tämän pitäisi olla niin kuin aika lailla valaamis. Eli USB kiinni. Ja täällä nyt tuolla pallaa valo. Eli toimii täydellisesti. Siellä on nyt näitä sensoriarvoja. Kierrosluku, TPS, polttoaineen paine, lämpötilat, onko pumppu päällä, sitten akun jännite. Ja laitetaanpa täältä nyt 12 voltin syöttö. Ja siellä on nyt akkujännite. Yllättävän paljon kyllä heittelee. En tiedä, johtuuko se tästä virtalähteestä.
Ja kokeillaanpa nyt sitten näitä antureita, että reagoiko se näihin. Nyt mulla on tässä kaasuasentoanturi. Ja tuolla nyt muuttuu. Nyt on 52%. Eli kaasuasento toimii. Ja sitten on polttoaineen paine. Sekin toimii. Ja sitten minulla on tässä lämpöanturi, niin kokeillaan toimiko se. Eli 25 näyttää. Sitten kun mä lämmitän tää kädellä, alkaa nousemaan. Lämmitetäänpä kolvilla tätä. Eli toimii. Sitten on moottorin lämpötila. Ja sekin toimii tuolla. Ja sitten minulla on tämä signaaligeneraattori, niin kokeillaan se kampiakselipulssi. Nyt laitetaan 100 Hz, niin tuo on niin kuin 6000 kierrosta. No ei, laitetaan 212 000. Niin, eli nyt tuolla alkoi vilkkumaan, kun sinne tuli se kierroslukusignaali. Ja 12 000 näyttää. Laitetaanpas lisää kierroksia. 16 200 kierrosta. 18 000 ei ongelmaa. 20 000 on maksimi. No niin, ja nyt sitten katsotaan tällä oskilloskoopilla, että ohjaako se tuota polttoainepumppua ja suutinta. Eli tuolla nyt näkyy tuo polttoainepumpun ohjauspulssi. Ja nyt se säätää tämän pulssin levy, että mitä leviämpi pulssi, niin sen enemmän virtaa se pumppu saa. Ja nyt se on niin 20% teholla. Ja nyt sen pitäisi seurata tätä paineanturia tai reagoida siihen. Ja nyt mulla on täällä sellainen painetavoite siihen. Mulla on niin kaksiportainen tai yksiportainen paine, että se alle 3000 kierroksella laittaa 2 paaria painetta ja sitten sen yli 3 paaria. Ja nyt kun siinä pitäisi olla se takaisinkytkentä, että tämä paine tietenkin reagoi tähän pumpun virtaan, niin sitä ei nyt pysty tässä realistisesti testaamaan. Mutta mä voin testata ainakin, että reagoiko se jotenkin. Nyt jos mä sääjän tätä paineanturia, niin nyt kun se paine pienenee, niin nyt se lisää sitä pumpun tehoa. Nyt kun on jo liikaa painetta, nyt on 4 paaria painetta, niin se sammutti sen kokonaan. Eli se paineensäätö pitäisi toimia. Ja nyt jos pistetään kierrosluku tyhjäkäynnille, niin nyt se meni se tavoite siihen 2 paariin, niin nyt se taas sammutti sen, kun tuolla on liikaa painetta. Eli polttoainepumpun ohjaus pitäisi toimia. Ja sitten testataan se suutin. Eli nyt se täällä antaa suuttimelle pulssi. Ja tämä on nyt siis se polttoaineen syöttöpulssi, eli se pitäisi seurata täällä kartassa tätä pulssin pituutta. Täällä annetaan mikrosekunteina se pituus. Mutta nyt täällä on ilmeisesti joku puki, kun täällä on kaikki nollaa, mutta se silti antaa jonkun pulssi. No se ei jostain syystä ole vissiin tää säätöohjelma lukenut sitä karttaa, mikä tällä laitteessa on. No mutta tekoäly on tehnyt tähän oikeat toiminnot, että mä painan tästä read map. Mä en edes itekään tiedä mitä kaikkia tässä on, niin nyt se luki nuo arvot tuohon. Ja tässä on vähän huonosti näkyy, mutta tässä on tämmönen keltainen kursori. Tästä näkee, että mitä arvoa se käyttää. Mutta jos mä muutan tuota kierroslukua, niin nyt tämä kursori liikkuu. Nyt se on tuolla. Ja nyt katsotaan, että reagoiko se tähän kartan säätämiseen. Jos mä laitan tähän nyt 3000, niin sehän muuttui tuolla. Mutta se ei kyllä ole ihan oikein. Tuossa on 2,65
millisekuntia, se pitäisi olla 3. Mutta tässä on tämä lämpötilakorjaus. Ei, mutta ei se johdu siitä, täällä on kaikki ykkösiä. Mutta se johtuu vissiin siitä, kun tässä on niinku interpolointi näille arvoille. Nyt tämä kaasuasento on 71%, mutta tässä kartassa on 75% kohdalla tuo luku, niin se niinku pikkusen vähentää sitä, että se ottaa tämän edellisen ja tuon välistä. Nyt jos mä muutan tämänkin 3000, niin sitten sen pitäisi mennä siihen. Joo, nyt täällä on käytännössä 3. Ja nyt jos mä taas ruuvaan tätä kaasuasentoa, niin sen pitäisi reagoida. Nyt on kaasu pohjissa. Ja kaasu kiinni, niin menee pienelle. Ja sitten on tämä toiminto, että kun se on pienillä kierroksilla, niin silloin näiden ruuskutuspulssien pitäisi seurata sitä kampiakselia, että se ruuskauttaa aina niin tasatahtiin kerran kierroksella. Nyt kun kierrosluku kasvaa, niin nämä tihenee nämä pulssit. Mutta sitten kun se menee tietyn rajan yli, niin nyt se ruuskuttaa vakiotahtiin 60 Hz. Koska se ei kuitenkaan pysyisi perässä se suuti, jos se yrittäisi jollain yli 10 000 kierroksella niin ruuskuttaa sen kampiakselin tahissa. Tosin nyt tässä on joku ongelma on, koska ei sen rajaan pitäisi olla näin alhainen. Mutta se käytännössä vaan tyhjäkäännillä seuraa sitä kampiakseliä. Ja sitten katsotaan tää lämpötilakorjaus. Niin tässä on ainakin semmonen ongelma, että tässä säätöohjelmassa ei lue näitä Celsius-arvoja. Ne on siellä koodissa. Mun pitää katsoa ne sieltä koodista ja sitten tähän oikean kohtaan laittaa. Pitää tuo muuttaa, että ne lukee tässä. Mutta nyt täällä on niinku korjauskerroin 1 on kaikille lämpötiloille ja nyt se niinku luulee, että on 40 astetta pakkasen puolella. Niin laitaanpa tähän vaikka nyt 1,3, että sen pitäisi, jos on noin kova pakkanen, niin pitäisi 30% lisätä sitä ruuskutusta. Ja tuolla nyt muuttu. Ja nyt jos mä pistän tämän lämpöanturin taas kiinni, niin nyt ilma lämpeni, niin nyt se vähensi taas. Nyt se meni siihen ykköskertoimelle. Eli sekin toimii. Mutta se onkin sitten kysymys, että minkälaisia niiden korjausarvojen pitää oikeasti olla, että siinä saattaa olla pieni hakeminen. No niin, eli nyt olisi testattu teissä itse moottoriohjausyksikkö, jossa on tekoälyllä tehdyt koodit. Ja nyt toimiko se oikeasti niillä tekoälyn tekemillä niin kuin heti ekalla yrityksellä, niin ei toiminut. Siinä oli yksi paha bugi, mutta sekään ei kuitenkaan ollut semmoinen, että se ei olisi käynnistynyt ollenkaan. Se olisi saattanut käynnistyä, mutta siinä olisi ollut, niin kuin se olisi pätkinyt. Siinä oli semmoinen, että se välillä ei mitannut oikein sitä kampiakselipulssia. Että välillä tuli väärä kierrosluku. Ja sitten tällä piirilevyllä oli minun omia mokia. Sieltä oli unohtunut muutamia juotoksia. Yllättävän monta juotosta oli unohtunut tehdä. Mutta jos sitä yhtä bugia ei lasketa, niin se oikeasti se olisi lähtenyt luultavasti käyntiin sillä. Että tässä niin ammattikoodarina niin vettää kyllä sanattomaksi. Kyllä siinä silti aika paljon pitää itse tietää, tai kokemuksesta on vähintäänkin apua siinä. Kyllä se jossain vaiheessa se tekoälykin saattaa mennä aika pahasti mettää. Mutta kyllä sitten ihan uskomaton apu on. Ja sitten tämä säätöohjelma, jonka tekemiseen meni vähän yli tunti yhteensä, niin tämäkin on kyllä täysin käsittämätöntä. Jos mä olisin käsiin tehnyt kokonaan tämmöisen, niin siinä olisi mennyt monta viikkoa. No niin, ja seuraavaksi mä alan ruuvaamaan näitä osia kiinni. Ja nyt ajaa säästämiseksi mä ei sitä ala kuvaamaan. Tämähän on tehtaasarja, niin se on vaan pulttaa kiinni. No luultavasti tulee jotakin ongelmia ja kohta taas sorvit ja jyrsimet huutaa, mutta katsotaan sitten. No niin, eli nyt mulla olisi täällä asennettuna nämä polttoainepuolen laitteet. Ja nyt minulla on suuri kuumotus, että
vuotaako se. Ja nyt mä ensimmäisenä aion testata tällä ilmapumpulla. Tässä sattuu olemaan tämmönen, jonka justiinsa saa tähän bensasuodattimeen. Jaa, se lähti sieltä. Kyllä se vaikuttaisi pitävä jostain vuotaa, mutta mä tunnen, että se tulee tästä liitoksesta. Kyllä se vaikuttaisi, että se on sen verran tiivis, että mä viittin laittaa sinne bensaa. No niin, nyt pitäisi olla kaikki sähköt kytketty. Nyt kokeillaan laittaa virrat ja sitten testata, että toimiiko ne kaikki anturit. Nyt alkaa jännitys tuntumaan. Toivottavasti ei nouse savu. No niin, liikkees akun plussa kiinni. Sitten pääkytkin. Toimii. Ja sieltä yhdistetty. Nyt on ensimmäistä kertaa päällä. Lämpöanturit pitää ainakin paikkansa. Kaasuasento. Kaasuasento ei toimi. Hirveästi heittelä ja ei mene kuin 20. Niin, eli nyt kun mä käännän itse tätä asentoanturia, niin se vasta tuolla lopussa, se niinku ensimmäiset 4/4 kierros, niin se ei paljon nouse ja sitten se vasta tuolla lopussa niin kunnolla reagoi. Ja nyt tuo mun asennon välitin, niin se jää ehkä 10 astetta vaijaksi. Tai 20 astetta. Suuri osa noista prosenteista on niin täällä ihan lopussa. Mutta pitää koodata sinne joku taulukko, että se on niin epälineaarinen. Että se ottaa ne tästä alusta ottaa niin enemmän. Ja tuo pitäisi olla vielä koodaamalla korjattavissa. No niin, ja nyt mulla on nettiyhteys tässä läppärissä, niin nyt otetaan yhteys Cloudeen ja pyydetään korjaamaan tuo. Mutta mulla on eri läppäri. Mulla ei ole tässä sitä VS-kodea, niin mä vaan kopioin tämän koko sensori kooditiedosta ja sitten vastataan sen tähän. Ja sitten laitetaan, että tee kaasuasennon lukemiseen taulukko, mikä muuttaa sen range, että se on niinku siinä puolivälissä tullaan jo täydet. No ei siihen ehkä tarvikaan taulukkoa, se vaan muuttaa niitä rajapisteitä. Kokeillaan tuolla. No joo, nyt on koodailtu ja nyt se on vähän parempi, mutta ei kyllä kovin hyvä. Nyt menee 100%, mutta silloin kun ei ole kaasua, niin melkeinpä jos vaan koskee tähän kahvaan, niin se heittelee noin paljon. Jos niinku ihan pikkusen alkaa vääntämään, niin noin kauheat heittelyt. Että tuossa on nyt periaatteessa 3 asentoa, että alle 10% ja sitten suunnilleen 50 ja täyskaasu. No kyllä se saattaa jotenkin toimia sillä, mutta tuo pitää kyllä selvittää. Kokeilunpa sitten tuo polttoaineen paineensäätö. Tuleekohan bensasuihku? Katsotaanpa meneekö pumppu päälle. Menne. Yllättävän hiljainen tää pumppu. No niin, ja sitten bentsuunia. Ja minä käytän nyt sitä ihan samaa 2-tahtibensaa. Mä nyt oletan, että se ruisku toimii ihan normaalisti ja tää pumppu. Koska ei se nyt niin öljystä se bensa oo.
Mutta se voi toki olla, että sitä ei kannata jättää seisomaan tonne, että se sitten lopuksi pitää aina huuhella. En tiedä miten minä se huuhtelu sitten teen, mutta se on sivuseikka. Vielä ei ole ainakaan mitään vuotoa, bensaputousta, koska hanat on kiinni. Ja nyt sitten yksi potentiaalinen ongelma on se, että jääkö tänne ilmaa tänne pumppuun, koska tää kiertää tää linja tälleen. Mutta sitä varten mulla on täällä ilmausruuvi. Mä en tiedä onko se välttämättä tarpeeksi. Mutta katsotaan. Nyt otetaan tää ruuvi ensin pois. Ja sitten hana auki. Periaatteessa pitäisi kohta tulla tuolta. Ei tule. Missä on vika? Nyt alkaa tulla tuolta palluletkusta tonne kaasariin. Pitääkö se tämäkin olla auki? No niin, ja venttiili vuotaa. Tämä muistaakseni tää aina aluksi vuotaa, koska tää ei ole pitkäänkään käytetty. No niin, ja siellä kussee nyt tuo PVK-kaasari. No niin, eli nyt kun tässä hetken aikaa kirosin, niin nyt tapahtui taas jännä, että nyt tää hana tiivisti itsensä. Ja sitten myöskin tuo kaasari, se ei vissiin enää voi. Mutta ei tullut tuolta vielä pensantta. Että mä kokeilen puhaltaa painetta tonne tankkiin. Tietenkin mä voisin laittaa tuon pumpun heti päälle, mutta mä nyt haluan tälleen varovasti tehdä tämän. No niin, aika kovaa pitää puhaltaa, mutta nyt sieltä alkoi tulemaan. No niin, nyt tässä on varmaan ilmoittu sen verran kun pystyy. No niin, nyt minä laitan ton pumpun päälle ja huutakaa jos alkaa vuotamaan. Pumppu päälle NYT nyt. Pumppu käy, mutta paine ei nouse. Täällä nämä Kiinan venttiilit vuoto. Laitetaanpas nyt sitten lisää tehoa siihen. Niin nyt siinä muuttuu ääni. Nyt alkoi tulla painetta. Hehehehehe. Pumpussa on painetta. $1.75 baaria. Se näköjään pyssyy siinä. Pitäisi olla 2. Mutta tuo on kyllä silti ihan hyvä. Katsotaanpa reagoiko se sitten tähän tavoitepaineeseen, jos mä laitan 1 baari. Näköjään reagoi, nyt se ei käynnisty se pumppu. No entä jos laitetaan 3 baaria? Joo, nyt kuuluu kunnon röyhtäisy tuolta. Kyllä sen kuulee, että tuo pumpun ääni muuttuu, kun tuo vaihtelee. Nyt se taas nousee. Ei se ihan tarkka vissiin ole, mutta se näyttäisi, että se toimii. Jes. Vaikuttaa. Ei tehoa, mutta joku vaikuttaa johonkin. No niin, eli seuraavaksi olisi sitten pärinäkoe. Eli nyt käynnistetään tuolla normaalilla kaasuttimella tässä se normisuutin tuolla kaasarissa. Ja sitten mä huuattelen sitä ja katson, että tuo kierrosluku on oikein. Ja että tuo bensanpanne pysyy suunnilleen tasaisena. Ja nyt mulla on vielä tää ruiskusuuti irti
Mutta sitten kun tossa vilkkuu punainen, niin silloin sen pitäisi suihkuttaa. Ja nyt mulla on täällä sellainen kartta, että se niinku yli puolella kaasulla alkaa suihkuttaa. Ja kierroksia pitää olla vähintään 5000. Sitten jos se toimii, niin sitten laitetaan joku vakiosuuti. Vakiosuutin tuonne PV-kohoon. Ja aletaan kokeilla, että taas sen pitäisi tietenkin ensin alkaa pooaamaan. Ja sitten kokeilla, että alkaako se ottaa kierroksia, kun säädetään tuota karttaa. No niin, sehän kävi ilman mitään kummempia murheita. Ja kierrosluku oli oikea. Ainut ongelma on vaan se kaasuasento. Mutta nyt irrotetaan kaasutin ja vaihdamme suuttimen kenties viimeistä kertaa. Tää on niin mahtavaa, tää on ihanaa. Ei enää suutin jumppaa. Niin, tämä mun TPU-imokaala on niin tiukka, että sitä on pakko lämmittää, että se lähtee. Toivottavasti se ei nyt reveen. Tämä kirottu kivikautinen teknologia kaasutin. Nämä aiheuttaa vuosittain niin paljon harmaita hiuksia pelkästään Suomessakin, että niistä voisi tehdä villapaija. Elikkä nyt mulla on täällä 120 kokoinen suuti. Ja mulla ei nyt löytynyt mitään 50 vakiosuutinta, mutta löytyy tämmönen 90. Se on nyt harmi, kun mulla oli mielessä semmonen vitsi, että tää mun viritystaso on nyt niin kehittynyt, että vaihdetaan vakiosuutin takaisin. Mutta kyllä tämä 90 pitäisi olla niin pieni, että se ei kyllä pitäisi ainakaan kunnolla ottaa kierroksia. Tuollaisella isolla kaasarilla ei normaalisti onnistu laittaa tyhjäkäynniltä suoraan kaasua pohjaan. Juma, se toimii. Ei vitsillään, se selvästikin toimii. Että se
90 suuti on vieläkin sen verran iso, että kyllä se jollain tavalla saa ottamaan kierroksia silläkin. Mutta kyllä siinä oli ero, kun kytki tuo suuttimen. Ja sitten se sai kiertämään siellä yläpäässä puhtaasti. Sitä ei ole varmaan ikinä onnistunut tekemään tällä PVK:lla. Oli kyllä hienoa, kun tuolta laitoin tuolta lopusta 500, niin loppui se röttääminen siellä yläkerroksella. Tuossa bensapaineen säädössä oli aluksi jotakin ongelmaa, että se aina tipahti, kun paino kaasua. Mutta sitten mä säätin näitä kertoimia täältä. Tässä on nämä PID-kertoimet, jotka niinku säätää sen reagointia siihen. Niin kyllä se sitten näytti ainakin paremmin toimiva. Mulla oli aluksi niinku ajatus, että siinä olisi tyhjäkäynnillä pienempi paine, mutta ei siinä ole ehkä järkeä, kun ei se ehdi nostaa sitä niin nopeasti. Ja siinä tulee sitten kysymysmerkkejä, jos se muuttelee sitä painetta. Mutta nyt ton pumpua ei tarvi ainakaan huutaa täysillä, kun siinä on nyt 2,5 baaria. Ja minkäänlaisia vuotoja ei oo. Se on niinku täysin käsittämätön asia. Periaatteessa minun tavoite tälle videolle on nyt täyttynyt. Koska nyt mulla ei oo tuo tehopenkin ohjaalaite taas kiinni tossa, kun mä oon tehnyt siihen muutoksia. Ja mä vähän epäilen, ettei se välttämättä siitä tulee uusi saikkaaminen. Mutta kyllä mä taidan kokeilla. Nyt tehdään vielä grande finaali tähän, että vaikuttaako tehoihin. Niin, nyt on tehopenkki on kytketty. Mutta mulla on tässä, saa nähdä miten onnistuu, mulla on tässä yhtä aikaa tuo ruiskusäätö ja sitten tää tehopenkkisovellus. En tiedä, ihan hullu tunne. Kokeillaan vaan, että vettääkö se. Mä siinä jonkin aikaa säätelin ja yritin lisätä tuota ruiskutusta, mutta mieleen hiipi tuttu tunne, että ihan niin kuin ei vaikuttaisi. No tehot ei annakaan muutu juuri mitenkään, vaikka se muuten toimiikin hyvin. Mutta nyt kun mä editoin tätä, niin mä huomaan yhden ongelman tossa, eli tuo bensan paine on laskenut 1,5 baariin. Eli siinä on ainakin yksi ongelma. Ja sitten nyt kun mä ensimmäistä kertaa mittaan tuota imuilman lämpötilaa, niin se on noussut ihan hurjasti. Se kerää sinne kaasuttimen taakse lämmintä ilmaa sitten jäähyttimestä. Ja tuolla tallissa oli 13 astetta lämmintä ja se on noussut 15 astetta, niin tuo luultavasti vähentää tehoja selvästi.
Ja siellä on joku vuoto, mutta tuo on jäähdytysnestettä, mikä tulee tuosta sylinterin alta. Elikkäs tässä mä noin 10 minuutin aikana säätelin niitä seoksia jonkun 7 kertaa. Moottori oli koko ajan käynnissä ja yhtään ruuvia ei tarvinnut aukua. Ei puhettakaan, että tuolla kaasarilla jaksaisi tehdä samanlaisia säätöjä. No niin, on erittäin yllättynyt, että sai penkitettyä. Ja eihän se aluksi toiminut. Mun piti varmaan 3-kertaistaa se ruiskutusmäärä. Sitten se alkoi niinku vettää samankuuloisesti mitä ennen. Ja nyt, hyvät ihmiset, vaikuttaako ruiskutus tehoon? Elikkä tässä on nyt vanha kuumalla moottorilla. Tää on huonompi mitä mä muistelin, 13 ja 4. Ja sitten se ennätys kylmällä moottorillahan oli niinkin hyvä kuin 14 ja 9. Ja tämähän on nyt vasta alustava testi käytännössä. Musta tuntuu, että se suutin meni tappiin. Mä laittoin siihen niinku ruiskutusaika oli jo 8 millisekuntia. Se taitaa olla yli 100%. Mutta katsotaanpa, vaikuttiko. Ei. No, menetimme tehoa, se on vaikuttanut. Nyt on taas näitä syheröitä, mutta tällä kertaa se on tämmönen, että se on selkeästi huomaa, että milloin ei ole oikea. Mutta nyt nämä mun dynopäivitykset on nyt parantanut tätä. Nyt siinä tulee niinku varmaan 5 kertaa enemmän niitä mittapisteitä, niin nyt siellä missä tää on oikea, niin pitäisi olla hyvinkin tarkka. Eli 12 ja 7. 0,7 heppaa on menetetty. Joo. No, minähän oikeastaan tämän tiesin, että ei se tuo ruiskutus välttämättä vaikuta siihen huipputehoon mitenkään. Toisaalta se saattoi olla nyt laihalla, jos se meni tappiin se suuti. Että en mä nyt vielä tästä anna mitään lopullista tuomiota. Mutta nyt oli havaittavissa selkeä parannus, että se ei niinku rötäänny juuri ollenkaan siinä ennen sitä tehoaluetta. Ja tuntuu, että täällä käryää paljon vähemmän. Että se on niinku ihan selkeä parannus. Ja nyt se, että tässä on nyt selvästi menetetty, niin se meni paljon kuumemmaksi tossa, kun mä sitä niin paljon piti ottaa niitä vetoja. Että en usko, että se nyt on oikeasti menettänyt tehua. Mutta se mitä mä oikeasti ootan tältä ruiskutukselta, niin se on se, että tänne saa niinku aivan reilusti. Sitten kun hienosäätää niitä karttoja tältä ala-alueelta. Senhän saa jo siinä vappalla kiertämään. Kävi 17 000 siinä kierrosluvussa. Tästä pitäisi pistää pikkusen rikkaalle. Sitten tästä laahentaa. Sitten täällä laahentaa vielä lisää, niin se pitäisi kiertää enemmän. No joo, ei ole tuossa tehossa nyt kehumista, mutta järjestelmä ainakin toimii. Ja seuraavaksi aletaan sitten säätelemään ja kokeilemaan. Nythän tässä on tämä rataputki, missä on matalemmalla kierrosalue. Niin seuraavaksi mä aloitan lyhyemmän putken. Niin joo, ja sitten tää kaasuasentoanturi. Se täytyy ehkä oskiloskoopilla mitata niitä jännitteitä, että kun se vähän näette, että aina kun tää liikahtaa, niin siellä niin kohisee hirveästi se signaali. Että en tiedä, voisiko vaan olla niin huonolaatuna. Mutta pitääkö hakemassa, jos on, niin pitääkö hakea joku aito japanilainen. Maksaa varmasti maltaita. No niin, eli tässä jaksossa ei tullut positiivisia vaikutuksia tehoon. Eipä tietenkään, mikään ei vaikuta ikinä. Mutta ei silti kovin paljon ärsytä. Kyllä tästä nyt on hyvä jatkaa taas. Ja nyt mä kerron tässä vielä viimeisen killerin jutun, minkä tuo ruiskutus nyt mahdollistaa. Eli nyt tämä nitrometanoli, niin nyt se ei tarvitse kaataa tankkiin. Paitsi tietenkin, jos se syövyttää heti sen polttoainepumpun ja tuo suuttimen. Mutta sitten vaan laittaa hirveän paljon lisää sitä ruiskutusaikaa. Niin sillä kanssa sen pitää sitten naukasta. No joo, siis kyllähän tähän voi olla jo oikeasti tyytyväinen. Jopa minä. Siis ei vuoja mistään.
Ja siinä on niin kuin ihan selvästi vaikutti ne säädöt. Ei tarvinnut ihmetellä, että mitä se nyt oikein tekee. En kyllä malta odottaa, että mitä kaikkia havaintoja tulee sitten, kun pääsee kunnolla säätämään tätä. No niin, eli polttoaineen syöttö on nyt päivitetty 60-luvulta 90-luvulle ja kaasutin tulee lentämään sulatuskuppiin varmaan vielä tämän vuoden puolella. Ja mä julkaisin nämä ohjausyksikön koodit GitHubiin, eli jos joku muukin haluaa eroa suutinjumpasta, niin siitä vaan tekemään. Siellä ei ole tosin kytkentäkaaviota vielä, mutta mä lisään sen myöhemmin. Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.